Tervetuloa uuden E-sarjan Mercedesen koeajon kyytiin. Tästä lähdetään ja ensin vähän taustaa ja historiaa. Mun täytyy sanoa, että mulla aina on sellainen sykähdyttävä hetki E-sarjan Mercedesen koeajo. Siitäkin huolimatta, että maailma on aika paljon muuttunut niistä ajoista, kun mä oon ekan kerran E-sarjan Mercedestä koeajanut. Tämän mallisarjan nimihän varsinaisesti muuttui E-sarjaksi vasta vuonna 1993, ja mä oon itse asiassa ajanut ensimmäisen kerran V124, joka oli ensimmäinen E-sarjalainen virallisesti, vaikka toki tietysti historia ulottuu huomattavan paljon kauemmaksi. Suomen johtavalla vetokoukkujen asiantuntijalla Koukkupajalla on nyt koukkuasennuksista kesäalennus 125 €, mutta Kaara TV:n katsojille on tarjolla vielä isompi alennus, eli huimat 150 €. Alennuksen saat koodilla Kaara 150. Varaa asennusaikasi heti osoitteesta koukkupaja.fi. Niin vuonna 1992, kun on saanut suoritettua ajokortin toisen osan ja sain sitten niin kuin virallisen kortin ja sitten menin taksikurssille, Taksi Helsingin taksikurssille ja rupesin sitten lukioaikana viikonloppuhommina ajamaan taksia ja sitten pääsin V124 rattiin. Ja armeijan jälkeen sitten 94 syksyllä siitä semmoinen 2,5 vuotta, niin vuoden 96 loppuun ajelin ihan päätyökseni Helsingissä taksia ja V124 tuli ajettua ne suurimmat kilometrit, mutta talli, jossa ajoin, terveisiä vaan Kaiju Nyqvistille, niin vaihtui sitten toinen E-sarjalainen ja V124 niin ensimmäiseen C-sarjalaiseen, eli silläkin on tullut ajettua aika paljon. Mutta sykähdyttävä hetki jälleen kerran päästä uutta E-sarjaa testaamaan. Maailma on tosiaan muuttunut tosi paljon niistä ajoista, eli 92 ja sitten kun tuli aikanaan Väyrynen ja sitten tuli jo siitä se seuraava, joka on silloin kun mä oon aloittanut koeajo-urani ja autotoimittaja-urani 2002 ja ensimmäinen ohjelma starttasi 4 2004, niin silloin sitten tämä seuraava sukupolvi oli kova sana ja muistan, että sitä useamman kerran myöskin testailin. Ja siitä taas mentiin sitten eteenpäin ja tuli seuraava sukupolvi ja siitä taas mentiin sitten vähän eteenpäin ja tuli seuraava sukupolvi ja nyt ollaan sitten tässä sukupolvessa. Mercedes perinteiseen tapaan on aina E-sarjan tehdessäni tehnyt silloin, voisi sanoa, että pieteetillä hommia niin, että mallisarjalla on ollut sit sitä elinkaarta vähän pidempään kuin vaikka 4 vuotta. Ja nyt sitten, jos ajatellaan näitä ulkomuotoja ja katsotaan tätä auton olemusta, niin ollaan niin kuin aika samoissa fiiliksissä, ainakin mun mielestä, kun katsotaan tätä ulkomuotoa, kuin mitä edellisessä, mutta nyt sitten selvästi modernimmassa paketissa. Ja maahantuojakin tuo esiin sitä, että tämä on nyt sitten heidän näkemyksen mukaan niin kuin silta perinteisen autotekniikan ja autoteollisuuden tai autoilun, perinteisen autoilun ja sitten digitaalisen tai uuden sähköisen autoilun välissä. Ja tästä E-sarjan Mercedeksistähän löytyy vaihtoehtoja, on ladattavaa hybridiä sekä dieselinä että bensana ja sitten on tämmöinen kevyt hybridi, jota tämä auto edustaa. Ja tämä on niin kuin se hinnat alkaen auto, ainakin nyt tässä alkuvaiheessa 220 kevyt hybridi dieseli ja 9-portaisella automaatilla varustettuna. Ja varmaan sitten tämä edelleen on se taksimalli, vaikka tänä päivänä aika paljon taksit siirtyy jo sitten sähköisiin malleihin ihan sen takia, että siellä sitten taksiyhtiöissä markkinointiin liittyen niin halutaan suosia sähköautoja ja sähköautoiluun ollaan sitten siirrytty. Mutta se sähköautoilu, niin kuin tänä talvena ollaan havaittu, niin on hieman haastavaa silloin, kun ajetaan isoja kilometrejä kovassa pakkasessa siinä mielessä, että akkuihin ei välttämättä saada kovin nopeasta virtaa ja sitten sitä virtaa toisaalta tarvitaan paljon erilaisia toimintoja, muun muassa auton lämmittämiseen ja se on yllättävän iso kakku, mitä siinä menee sitten sitä virtaa siihen auton lämmittämiseen sitä kautta, niin se toimintamatka voi kaventua jopa 50% sitten siitä, mitä se sitten kesäkuumalla ja mukavassa kivassa kesäkelissä on. Ja sitä kautta tämmöinen ihan vakiotankilla, muistaakseni 66 vai 67 litraa, niin tämmöinen kulkee sitten hyvinkin modernilla ja vähäpäästöisellä ja vähän kuluttavalla dieselmoottorilla, niin semmoisen 1000 kilometriä tankillisella ja siihen ei hirveästi vaikuta sit se, että onko 20 astetta pakkasta vai ollaanko nollakelissä talviaikaan. Toki tietysti kyllähän se nyt myös polttomoottoriautossa vaikuttaa, mutta ei ihan niin paljon kuin noissa sähkövempeleissä. Ja sitten tietysti noissa ladattavissa hybrideissä niin se toimintamatka on noussut sitten jo aika merkittävän akkukoon, eli noin 25 kilowattituntia on akku ladattavissa hybrideissä, niin sinne yli 100 kilometriä, ja sehän on monelle sitten jo sellainen määrä, että hyvin ne päivittäiset ajot voi ajaa
kotilatauksen sähköllä ja sitten on kumminkin se polttomoottori sitä helppoa pidemmän matkan ajoa varten. Tämmöinen auto nyt sitten ehkä tällaisena versiona niin taksiliikenteessä edelleen mä luulen, että aika moni taksikuski haluaa sen helppouden myös siihen työelämään. Ja sitten semmonen ihminen, joka ajaa paljon pitkää matkaa, vaikka mökki on jossa vähän pidemmällä ja haluaa kumminkin käydä siellä usein, niin onhan se elämä aika paljon helpompaa. Ja toki tietysti E-sarja on kuuluisa siitä, että ajo-ominaisuudet on aika korkealla tasolla. Niistä lisää sitten ajossa. Nyt käydään auto läpi perinteiseen tapaan. Tilat takana, tilat ohjaamossa, totta kai katsotaan vähän tuonne moottoritilaa ja sitten niitä ajokommentteja. Ja tämmönen avain on tänä päivänä E-sarjan Mercedesessä ja tavaratilan saa auki sisältä, saa toki tuosta luukusta ja sitten avaimella. Ja kunnon kokoinen 540 litraa suurimmillaan, löytyy kassikoukkua tästä molemmin puolin luukun vieressä tai avauksen jälkeen tästä oikealta puolelta ja sitten löytyy vielä tommonen vedettävä kassikoukku, johon saa mukavasti kampetta. Ja sitten löytyy vielä lisätilaa täältä pohjalevyn alta, joka on mukava asia. Ja sitten vielä tässä vapautetaan ja jousella laskeutuu sitten noin selkänojat alas, jolloin saadaan sitten lainettua tila. Jonkun verran tuolla sitten rakenne tulee aukkoa rajoittamaan, ettei ihan hirveän iso ole toi aukko sitten tonne matkustamon puolelle. Mutta helppokäyttöinen iso tavaratila toki. Tämän E-sarjan farmarimalli eli T on sitten taksikäytössä monella tapaa vielä sitten parempi sitten, kun tulee niitä lentokenttäkyytejä, jossa on isoa matkalaukkua, niin kyllähän sinne saa sitten mahtuu huomattavan paljon paremmin. Mutta ehkä tyylisesti E-sarja mun mielestä sopii tämmönen sedan-malli huomattavasti paremmin kuin farmari, vaikka se tila on tietysti mukava asia. Eikä ne E-sarjan farmarit mitään ihan hassuja muotoilullisesti tähän päivään mennessä ollut, eikä tämä uusikaan näytä siltä. Ja vähän sitä on miettinyt, että maahantuojan kanssa sopisin, että ottaisin tämän auton sitten vielä farmarina ja ladattavana hybridinä koeajoon. Mutta nyt sitten tuonne takaistuimelle. Ja vielä sitten se, että täällä takana ei ole sitten mitään nappia, jos sitä selkänojia laskisi, vaan sitä vattuu tuolla tavaratilan puolella. Silmämääräisesti jo näkee, että ei ole mitkään hirveän isot tilat. Mä itse isona ukkona ja jotenkin mukavuuden haluisena nykyään niin istun aika kaukana, että moni varmasti ja varmaan moni taksikuljettajakin ottaa asiakkaita huomioon ja on vähän sitten tuolla lähempänä ohjauspyörää, mutta tää nyt tarkoittaa sitten sen, että vähän tuollainen poteromaisesti joutuu noin jalat tonne asettelee ja sitten pituussuuntainen tila ei ole mikään erityisen hyvä. Ei ole niin kuin mielettömät nämä tilat ja vähän varvastilatkin pienet sitten, kun istuu jo mulla alimmassa asennossa. Mutta kyllä tänne ihan hyvin mahtuu ja tää tämmönen vaalea hieno nahkaverhoilu, tai tämä taitaa olla kyllä keinonahkaa, kun tänä päivänä suositaan sitä, niin tekee se, että ihan avaran tuntunen kumminkin sisältä ja ihan hyvin tänne mahtuu. Mutta toki haluaisin varvastilla vähän enemmän ja olisi ihan kiva, että täällä on tätä kovaa muovia, mitä premium-autoissa on tänä päivänä täällä sitten takamatkustajan polvia kiusaamassa, niin että olisi vähän pikkusen enemmän tilaa, pituussuuntaista tilaa. Ja mukitelineet sitten tuossa noin, ja tässä on sitten tämmönen, mun mielestä tää on niinku tuolle, onko se nyt sitten päditeline, puhelinta tuohon nyt ei saa, kun on toi suojakotelo. Mutta juu, kyllä tänne mahtuu, mutta ei täällä niinku väljää oo, sanotaanko näin. Joo, ja pois pääsy vaatii kans jonkun verran voimistelua. Ja sitten sivellään taas oven kahvaa, se nyt menee nopeasti sitten tuonne sisään, mutta sitä kun hivelee, niin se tulee sieltä esiin ja hivelee kun lähtee, niin voi sit laittaa kahvat kiinni ja ne menee tonne sisään. Ihan toimivat kahvat, mutta ehkä nyt ei oo, jos ei oo Tesloissa nämä erikoiset kahvat mun suosikit, niin ei nyt oo ehkä tässä Mercedesessäkään. Mutta kyllä niiden kanssa pärjää. Ja tuolta se löytyy. Noin. Katsotaan tätä. Jo hyvän tovin markkinoilla ollutta dieselkonetta. Nähän tietysti kehitysaskeleet aina niin kuin edeltäjistä ja sen kuulee myös sitten tämän moottorin äänimaailmasta. Mutta tämä on kyllä omalla tavallaan silloin kun tuli niin semmonen ihme dieseli, että oli kumminkin voimaa hyvinkin paljon tarjolla. Ja siitä huolimatta varsin maltillisia kulutuslukemia. Ja tässä vielä sitten kevyt hybriditekniikka tuo sen, että vielä saadaan painettua sitä
kulutusta alemmaksi. Ja toki saadaan sitten sillä kevythybriditekniikalla, jossa on kumminkin sähkömoottorissa jonkun verran tehoa ja ennen kaikkea vääntöä, aika paljon vääntöä, 200 Nm ja tehoakin 17 kW, niin sillä saadaan sitten boostia ohitustilanteisiin, kiihdytyksiin. Ja toki myöskin sitten tämän kevythybriditekniikan ansiosta sitten otetaan jarrutusenergiaa talteen ja hyödynnetään sitä sitten muun muassa start-stop-järjestelmän käytössä. Mutta tutun näköistä, tutun kuulosta, sanotaanko näin. Sitten ohjaamon puolelle ja tässä on erikoisistuimet tässä autossa ja vähän muutakin varustetta niin, että hinta kohoaa sen 75 000 euroa, joka nyt ei niin kuin E-sarjan Mercedeksestä perinteisesti ole ollut mikään mieletön hintalappu, on niitä paljon kalliimpiakin E-sarjan Mercedeksiä. Ja sitten ehkä noiden sähköautojen myötä niin vähän toi tietyllä tavalla hämärtynyt toi hintapuoli ja niin kuin tuntuu jopa niin kuin silleen, en voi sanoa missään tapauksessa niin kuin pieneltä toi hinta, mutta niin kuin vähän yllättää, kun katsoo tätä fiilistä täällä, näitä vaaleita osia ja kokonaisuutta. Että 75 tonnia vaan tyyppisesti, mutta toki tietysti onhan siinä maksettavaa. Suomen johtavalla vetokoukkujen asiantuntijalla Koukkupajalla on nyt koukkuasennuksista kesäalennus 125 euroa, mutta KaaraTV:n katsojille on tarjolla vielä isompi alennus, eli huimat 150 euroa. Alennuksen saat koodilla KAARA 150. Varaa asennusaikasi heti osoitteesta koukkupaja.fi. Ja toki sitten sillä hinnalla pitää vähän autoa saadakin. Laitetaan tosta kone käyntiin, niin näkyy nämä molemmat ruudut. Tässähän on tyylillisesti niin kuin samaa kuin noissa EQE-sähköautoissa kojelaudan muotoilussa. Mutta sitten tähän E-sarjaan tämä keskiruutu, joka nyt sitten on C-sarjassa näin päin, niin on nyt sitten vaakatasossa ja sitten vielä pyöristetty tyylikkäästi ton. Pistäis tuolta vielä toi valo niin ton kojelaudan mukaisesti. Ja mä kyllä tykkään tästä ruudusta, mun mielestä tää toimii kivasti ja tää on helppo käyttää. Tuolta kotivalikosta, niin periaatteessa tää on nyt sitten se koti. Ja mulla kun on Android-puhelin, niin Android-autossa sitten saa sitten sen helposti tähän käyttöön. Tuolta jää vähän ruudusta käyttämättä. Android-auto ei niin ota koko ruutua käyttöön, vaan jättää tuolta siivun, mutta se nyt ei haittaa. Ja menusta sitten pääsee takaisin tähän näin. Ja ainoat fyysiset namiskukkelit nyt sitten tässä keskellä on sitten Dynamic-valinta, eli sieltä valitaan ajo-ohjelmat, eli pitää aina mennä niin kuin nuolta jompaan kumpaan suuntaan, että se ei mene niin kuin ympäri, joka ehkä vähän hassua, mutta ei nyt iso asia. Mutta Eco, Comfort, jolla aina lähdetään liikkeelle, sportti ja sitten individuaalista pääsee sitten vielä säätää asioita hyvinkin laajasti. Ja menu-ilmastointi on tossa, eli sieltä pääsee säätämään ilmastointia ja tuolta sitten, otetaan tosta muuten 1 pykälä pienemmäksi toi ilmastointi vielä, aika kovaa puhaltaa silti, ja tuolta asteluvut. Mutta tää toimii tää ruutu todella hyvin, todella laadukas toteutus ja siitä voi antaa kyllä tosi paljon pointseja ja lasipinta, joka kans luo semmoisen laatuauton tunnelman kokonaisuutena. Sitten tosiaan tuolta applikaatioista, tästä mä kanssa tykkään, että ne on kunnon kokoiset. Et siinä on, vaikka ei nyt olisi mikään hirveä pädien käyttäjä ja innokas puhelimien käyttäjä, niin kyllä osuu sormi noihin, helppo käyttää. Ja tuolta sitten lisää vielä sovelluksia ja löytyy pelejä. Ja YouTubeakin pystyy katsoa, niin kuin tuossa jo vilahti, mutta sitten täytyy olla verkkoyhteys autossa tai sitten pitää pistää omasta puhelimesta tuo puhelinyhteys, niin sitten saa. Ja selfie-kamerakin löytyy, eli sieltä saadaan sitten otettua kuvia halutessa ja voi äänitellä asioita ajaessa. Ja Mercedes-Min kautta löytyy sitten kaikkia näitä ajo- ja auton hallintaan liittyviä asioita. Se menee nyt näköjään storeen tosta, kun painan tuota Mercedes-Miitä. Mutta tosta kokonaisuudessa mä tykkään. Se on niin ison kokoinen, se on tyylikkään näköinen tässä kojelaadassa. En ole toistamassa. Unohdetaan.
ja niin siitä voi antaa kehuja. Ja täällä tosiaan sit auton asetuksiin kanssa kivasti pääsee tuolta napin kautta. Ja sitten loistava innovaatio, joka oli EQE SUVissa myöskin, niin hieno asia, että tuon nopeusrajoituksen saa tuolta näpästyä pois, niin on kyllä fiksua ja kiva asia, koska se on semmoinen asia, jota varmasti moni kaipaa muissakin autoissa, että olisi mahdollisimman helppoa, kun joissakin täytyy sitten valikoista hakea se, että saa sen piiputuksen pois. Volumia tuolta äänen saa pois ja sitten ruudun saa pimeäksi sitten tästä näin, mutta ei me nyt haluta näyttöä pois. Ja tuolta sitten vielä varoitusvilkut päälle. Ja täällä sitten keskellä on puhelimen latausalusta, pari USB-C-paikkaa. Täältä löytyy vielä USB-C mukitelineet hyvillä paikoilla. Ja sitten ohjauspyörä, josta löytyy sitten tämä Mercedeksen kosketusmeiningillä, mutta sitten on myös fyysistä napin painallusta. Nyt ei niin hirveästi päästä tuossa muokkailemaan, mutta voi esimerkiksi tällä puolella käytännössä operoidaan mittaristoa ja voi vaihtaa myös mittariston näkymään. Siellä on sporttia ja siellä on perinteisempää ja on navigaattorin näkymää ja myös tähän perinteisempään, joka mulla on nyt, niin saa navigointi näkymään sitten tuohon. Mutta nyt tällä hetkellä niin se ei suostu. No nyt se otti joo, niin pääsee vaihtelemaan keskinäyttöä ja voi näyttää myös tämän vaihtelun. Voidaan ottaa vaikka toi navi nyt hetkeksi aikaa noin. Ja rattiläpyskät ja vaihteen valitsin vilkku, niin on tuolta pienemmistä Mercedesistä tuttuja. Erittäin tyylikäs, laadukas ja todella hyvä istuin. Vaikka ei ole hirveän kova niin sivuttaistuki, ei istuinosassa eikä tuo selkänahassa, ei kyllä haittaa. Ja vaikka vähän liukastetaan, ei keinonahka, niin silti tässä pysyy kyllä mukavasti. Ja erittäin hyvät ristilään tuen säädöt, kokonaisuus nautittava ja tää on tosi tyylikäs, tää on laadukkaan näköinen ja tää valkoinen nahka kautta keinonahka tuo kyllä erittäin semmoisen niin vauraan tunnelman tähän autoon. Kiva lähteä nyt sitten kertoa teille ajossa, että minkälainen tää uusi E-sarjan Mercedes on ajaa. Tämä puhelin latausalustaan. Ja täältä vielä sitten haetaan, se oli varmaan tuon asetusten kautta, niin tuolla on valot, niin tunnelmavalaistus, eli tätä voi perinteiseen Mercedeksen tyyliin sitten muokata ja täältä löytyy vaihtoehtoja sitten hyvin paljon, joka tietysti niin luo kanssa aika semmoisen hauskan tunnelman tähän autoon. Toi mikä tässä oli. Ehkä me mennään tuolla vihreällä. Näin. Kerta kaikkiaan erinomainen ajoasento. Ainoastaan tää on aika leveä tää keskikonsoli tässä ja se pikkusen tonne jalkaan tulee, niin kuin, että jalka niin kuin lepää sitten, mutta onneksi se on pehmeätä sisustusmateriaalia, niin siinä on kiva leputtaa jalkaa, että sekään ei millään tavalla haittaa. Sieltä vaihde päälle ja liikkeelle. Ja tää 194 hevosvoimainen 2-litrainen dieselkone ja sitten boostia antava sähkömoottori, niin tarjoaa tälle autolle kyllä varsin miellyttävän kulun. Ja jos tänä päivänä sähköautot on niin ihan omassa sarjassaan siinä reagointiherkkyydessä ja sitten siinä miten reagointiherkkyys on varmaan se kaikkein paras sana ja parhaiten niin kuvaa sitä, mutta se, että ei ole mitään viiveitä, niin kyllähän se niin on, että kun on vaihdelaatikkoa, vaikka on kevyt hybridijärjestelmä, sähkömoottoria, niin kyllähän niitä viiveitä vähän on, mutta kyllä täytyy sanoa, että niitä on tosi vähän tässä autossa ja niin kuin suurin osa tästä ajamisesta ja ajamisen tunteesta, kun vähän painaa kaasua, varsinkin kun tässä vielä on neliveto, eli liukkaallakin reagointi on koko aika hyvää, niin on kyllä nautinnollista ajaa. Et tietenkään ei sit suoritusarvoissa päästä siihen, että jos 7,8 sekuntia on 0-100, niin eihän ne ole niitä sähköauton lukemia, niin kuin silloin kun mennään tehokkaisiin sähköautoihin. Toki on sähköautoja, jotka kiihtyy 0-100 hitaammin kuin tämä, mutta kyllä tämä on niin kuin nautittavaa kyytiä ja kyllä tänä päivänä niin kuin vääntävä hyvä dieselmoottori ja siihen vähän boostia mukaan ja loistava automaattilaatikko, niin on tämä hieno paketti. Ja melkein koko aika voi sanoa, että reagointi on kumminkin hyvällä tasolla.
ihan jotain pieniä paikkoja, tietysti kickdownit ja tämmöiset näin, niin siinä hetken aikaa menee, mutta aika nopeeta se on tänä päivänä sekin. Kokonaisuus täällä ajon puolella on kyllä korkeatasoinen. Tää on hiljainen, tää on todella laadukkaan, miellyttävän tuntunen. Sitten kun tässä saa istuimen alas, on kumminkin semmoinen niin kuin hyvän tuntuman tarjoava, jopa niin kuin sporttisen tuntuneen tietyllä tavalla. Tietysti silloin kun laittaa laittaa tää dynamikista niin sportti, niin sitten tietenkin vielä reagoi auto nopeammin ja jotenkin tuntuu, että on niin kuin ohjauksen puolesta myös erilainen tunne. Koko ajan tässä ohjauksessa on kyllä tämmöinen laatuautomainen hienostuneisuus, korkeatasoinen fiilinki, ja tuolta otetaan taas toi ääni pois noin. Mutta on kyllä niinku, on ollut nautinto ajaa tällä autolla ja E-sarja tänä päivänä, jos ajatellaan, että mennään vaikka nyt 15 vuotta tai no muistan kun ajoin 2006 vuoden alussa silloisen uuden S-sarjan ja se oli hieno kokemus. Niin kyllä tässä ollaan jo aika lähellä sitä kokemusta. Ja silloin puhuttiin kumminkin niin kuin euroissa aivan eri hintatason autossa kuin tämä. Ja edelleen hieno tuote, mutta kyllä tässä niin kuin miten tämä reagoi ja miten kone toimii ja kumminkin niin kuin on sitä voimaa ennen kaikkea nyt sitten maantieajon ohitustilanteissa. Esittää hienostunut tunnelma, mutta kumminkin erinomaisen tuntuman tarjoava ohjaus ja ohjaustuntuma kaikkinensa. Niin on kyllä asiat mennyt eteenpäin. Kaikesta sähköautoilusta ja sähköhommista huolimatta, niin kyllä tämmöinen perinteinen diesel, kun se tehdään hyvin, tehdään laadukkaan, osaavan ja perinteisen valmistajan toimesta, niin kyllä tämä edelleen tarjoaa upeaa autoilukokemusta monella tapaa. Ja sitten tähän näin nyt sitten lisää sen, mitä tuossa jo viittasinkin, että on aika paljon helpompaa se eläminen talviaika on totta kai kesälläkin, kun ei tarvitse niitä latauspysähdyksiä pidellä. Eikä se nyt tarkoita sitä, se on varmaan jokainen myös polttomoottorilla ajava tietää ja ymmärtää, että jos nyt pitkää matkaa ajaa, niin ihan järkevää on välillä pysähtyä ja tankata itseään ja antaa vähän jalkojen levätä jalottelun muodossa siitä ajamisesta levätä ja saada sitten veren kiertämään. Niin ei se sitä tarkoita sitten, että tarvitsee tällaisella autollakaan ajella se perinteinen kusematta Lappiin, vaan voi ihan vaan nautiskella hyvästä autosta ja pitää välillä taukoja ja ajella miellyttävästi ilman, että tarvitsee sitten siellä latureilla odotella, että tulee virtaa sinne akustoon. Sekin on ihan jees. Sillä pärjää hyvin ja monet tykkää siitä ja se tuo luonnostaan ne pysähdykset, on pakko pysähtyä, mutta tällaisessa autossa ei ole niitä. Mutta sitten vielä kun tämä on auto, joka on tehty muuten hyvin, on hiljainen, on laadukkaan tuntunen, on todella miellyttävä auto ajaa. Ei oikeastaan voi sanoa, että täällä ajon puolella hirveästi olisi sellaista niinku virheen paikkaa tai jotain sellaista, mitä pitäisi hirveästi lähteä parantaa. Mulle ei ainakaan tule mieleen. Tää jotenkin niinku, myös tämä ohjaus, jossa on tää tämmöinen laatuautomainen pieni laiskuus ja pehmeys ja fiilinki, että nyt ollaan vähän poikkeuksellisen auton kanssa tekemisissä, niin sopii tähän autoon hyvin. Sopii erinomaisesti E-sarjan Mercedekseen. Se tuo myöskin sitä sellaista S-sarjamaisuutta tähän E-sarjan Mercedekseen. Mutta on ollut hieno koeajo, olen tykännyt tosi paljon tästä autosta ja tää on niin kuin sanoin, niin tää on kuin kotiin tulisi, kun lähtee E-sarjan Mercedeksellä ajamaan. Niin paljon on tullut tällä mallisarjalla ajettua ja tarjoaa edelleen kyllä erittäin korkeatasoista autoilukokemusta. Nyt sanoa, että ilahduttavaa, että tänä päivänä vielä perinteinen valmistaja, jolla on kuitenkin aika mittava sähköautoihin panostus ollut tässä viime vuosina ja mallisto myös sähköautojen puolella todella laaja, niin satsaa edelleen perinteiseen autotekniikkaan ja tekee tämmöisen sillan sitten perinteisen ja uuden tekniikan välille, jossa voi sitten nauttia molemmista asioista ja varsin korkeatasoisesti. Erittäin hieno kokemus ja tietysti sitten, jos ajatellaan nyt lataushommia, niin semmoiselle ihmiselle, jolle ne ei oikein vielä sovi pirtaa, mutta haluaa todella miellyttävää, mukavaa. Ja toki tietysti sitten monella tapaa tänä päivänä vielä aika arvostettua autokokemusta, ja tarkoitan tällä arvostamisella sitä, että monet suomalaiset tänä päivänä edelleen jopa nuorissa ikäpolvissa arvostaa Mercedestä merkkinä. Ja se on semmoinen tietynlainen statussymboli edelleen siitä huolimatta, että on tullut paljon uusia automerkkejä. Niin tällä autolla sitten sen saa ja toisaalta ei ole sitten millään tavalla rajattu
mihinkään latausongelmiin tai latauskestoihin, eli siihen, että joutuu istumaan jossain laturilla ja odottelee, että se lataus tapahtuu. Tankkii dieseliä, se kestää muutaman minuutin ja sitten on 1000 kilometriä mahdollisuus ajella sillä tankilla. Aika helppoa elämää ja helppoa autoilua, vai mitä? Suomen johtavalla vetokoukkujen asiantuntijalla Koukkupajalla on nyt koukkuasennuksista kesäalennus 125 €, mutta Kaara TV:n katsojille on tarjolla vielä isompi alennus, eli huimat 150 €. Alennuksen saat koodilla Kaara 150. Varaa asennusaikasi heti osoitteesta koukkupaja.fi.